No niin, eli seuraavana meillä on vuorossa mielenkiintoinen esitelmä revontulista. Ja siinä käsitellään erilaisia revontulimuotoja. Esitelmän nimi on Revontuli ja monet kasvot. Ja esityksen pitäjänä on Pirjo Pikekoski. Ja muistetaan, että pitäkää äänettämällä kaikki kännykät, ettei kenenkään kännykällä pirisemään kesken. Ja mielellään ei mitään ylimääräistä pulinaa, eli hiljaisuus. Ja tervetuloa Pirjo Koski. Moi! Moi! Miltä soundaa, kun on syksy tulos ja aletetaan revontuli kautta uudestaan? Ketä odottaa? Käsi pystyy, 2 kättä pystyy. Saa nostaa enemmänkin käsiä, sit menee alieniksi ehkä, okei? Oletteko te miettinyt ikinä, kun te lähdette sinne pimeyteen? Totta kai te olette miettinyt varmaan paljon kaikenlaisia juttuja. Mutta se, mitä siellä taivaalla voi näkyä? Mihin meillä on mahdollisuudet? Meillä on ihan huikean paljon eri revontulimuotoja on tullut viime aikoina. Nyt olisi tarkoitus, että käydään vähän katsomassa. Katsotaan ensin nuo värit. Lähdetään sitten katsoa erilaisia muotoja. Et meillä on hirmu tiivis paketti. Niin mennään silleen vähän reippaasti, mutta yritetään sillä lailla, että jos teillä on kysyttävää, niin kysykää sitten vaikka heti. Ja mä oon tosiaan Kosken Pirjo, kirjoittelen Ursan blogia, Porin karhuvartijoiden jäsen, ja mahtavaa, että olette tullut tänne. Ihan huikea fiilis. Eli meillä on erivärisiä revontulia. Meillä on hurumykky niin kuin kaiken näköistä täällä. Mun täytyy täältä vähän kuikuilla näin. Nämä on varmaan kaikille ihan tuttuja. On vihreät, sininen, violetti, purppura, pinkit, punaiset, oranssit, valkoinen. Se on ihan perussettiä. Ne on erilaisista systeemeistä muodostuu nuo värit. Mutta se, että värin mukaan voi myöskin tunnistaa revontulimuodon. Ja miten, niin katsotaan sitä hetken päästä. Meillähän on kaikennäköistä uutta muotoa tullut viime aikoina ja viime vuosina. Ja se, että miltä siellä taivaalla näyttää, kun te saatte alkaa katselemaan myös sinne selän taakse, eli etelän puolelle. Se kertoo etukäteen, revontulet kertoo meille yleensä, että mitä sieltä voi tulla. Ja kun siellä alkaa näkymään tällaisia juttuja, eli sanotaan, että kaaressa on undulaatiota, niin se on tuo levoton yläosa tuolla. Tuolla on levoton kuvaajakin kyllä siinä kohtaa. Okei. Eli meillä on Ragdasar, Steve, Ipa ja näitä läiskiä nyt. Me sanotaan näin, että revontulet kertoo yleensä etukäteen sen, että mitä sieltä on vähän tulossa. Eli jos siellä alkaa olemaan tuollaista venymistä, uloketta, hassun näköisiä hyllyjä tai jotain muuta, mikä sotii sitä vastaan, mitä te olette normaalisti siellä nähnyt. Niin muistakaa aina, kun alkaa näyttää taivaalta tällä, että katsokaa selän taakse, koska siellä voi olla jotain mielenkiintoista menossa. Koska kaikki katsoo aina niitä päärevontulia tietenkin. On se hienoa. Mutta ne hennoimmat ilmiöt voi olla pään yläpuolella ja voi olla selän takana. Eli lähdetään liikkeelle siitä, että on rauhallinen revontulikaari ja aktivoituva revontulikaari. Meillä on, vasemmalla on tommonen umpirauhallinen, minkä käynnistymistä otin keväällä tuossa 4 tuntia. Ja meinas usko ja toivokin on loppua. Ja sitten on se, että kun sinne alkaa kasvamaan noita säteitä tai pilareita, niin tiedätte, että se on yleensä se näytelmä on siinä kohtaa lähdössä liikkeelle. Sitten täytyisi olla kamerat, kaikki mahdolliset pelit ja vermeet jo valmiina. Siinä ei ole oikeasti hirveän paljon enää aikaa sitten, kun se alkaa näyttämään niin kuin tuolta. Siellä alkaa tulla sädettä ylös. Joo. Onks menty liian nopeasti vai jatketaanko kivistä tahtia? Jatketaan näin vaan. Sitten on tällainen kuin tuplakaari ja revontulisäteet. Tämä on semmoinen perussetti, mikä tulee. Tuplakaari on meillä etelässä yleensä siis vähän reippaammissa näytelmissä. Ja mä oon etelässä parhaimmillaan mä oon nähnyt 5 kaarta taivaalla ja se oli aika kova. Se oli 2 vuotta sitten Perseidiyönä. Ihan järjetön meininki taivaalla. Ja
Tosiaan revontulisäteet ilmestyy yleensä aktivoituvan kaaren yläreunaan. Ja niitä menee ja tulee siinä sitten niin kuin läpi näytelmän. Mutta muistakaa se nyrkkisääntö. Jos siellä on voimakas tuplakaari siellä taivaalla, niin te voitte odottaa periaatteessa todella hyvää revontulisettiä, ellei joku arvo mene kyykkäämään oikein todella pahasti. Ja sitten on tää ikuinen vääntö, mikä on revontulisäde, mikä on revontulipilari. Nykytietämyksen mukaan revontulisäteet ja revontulipilarit lasketaan samaksi asiaksi. Mutta niissä on semmoinen, että revontulisäde on yleensä kiinni siinä, jos tässä on niin kuvitellaan tämmöinen vähän muotopuoliovaali. Säde on tässä aina kiinni siinä ovaalissa. Kun sinne tulee pilari, se pilari tavallaan irtaantuu siitä muusta porukasta ja se on irrallaan siellä taivaalla leijailemassa. Se on yleensä 1 tai 2 kappaletta maks. Mutta tosiaan Bruce Emman kanssa tästä juteltiin, niin Emma sanoi sitä, että ne lasketaan samaksi asiaksi nykyään, mutta siinä on ehkä hyvä tehdä se ero, että ne on vähän eri tavalla siellä taivaalla nähtävillä. Sitten on revontulikorona ja revontuliverho. Eli revontuliverho on sama kuin revontulikorona, mutta me nähdään se eri tavalla. Kun meillä on revontulikorona, se on suoraan zeniitissä, eli pään yläpuolella. Ja se, mikä sieltä tulee alas, on revontuliverho. Ja se näkee näistä kuvista niin kun tosi hyvin on se, että mä oon aina kuvannut revontuli-koronan ja sitten perään heti idän suuntaan ruutu, että miltä näyttää. Ja se näkee, että se, niin kun tavallaan se korona jatkuu alas asti. Ja nämä on yleensä sellaisia vähän, että meillä saisi olla G1, G2, G3, että näitä näkyy enemmän. Ja se on jännä juttu, revontuli-korona on aina erilainen. Ne ei oikeastaan koskaan täysin samanlaisia. Niissä on aina niin kuin jotain sellaista niin kuin muuta, mitä ei ehkä ole nähnyt, värejä. Se voi käyttäytyä vähän eri tavalla, mutta mielenkiintoista joka tapauksessa. Sitten on sykkivät revontulet, eli pulsating aurora. Ja nämä on yleensä sellaisia, että sitten kun meillä on niin kuin revontulinäytelmä on menossa loppuun, eli puhutaan tälle, että on recovery phase, eli se on sellainen niin kuin palautuminen niillä revontulilla. Ei nekään pysty siihen, että ne riehuu ihan päättömästi koko aika. Sinne tulee aina sellainen pian tauko johonkin väliin, kyllä nekin hengästyy, uskokaa tai älkää. Ja sykkivien revontulien alapuoli saattaa olla pinkki. Ja se on aivan, mutta kysy yksi ihminen, että pystyykö noita edes kuvaamaan noita pinkkejä alaosia? Kun hän koittaa, niin hän saa pelkkää mustaa ruutua aikaiseksi. Mä pystyy, mutta sun täytyy rääkätä sitä kameraa. Näissä on kaikissa 3 kuvassa on isot 6400 ja sekunnin valotus. Silloin mä saan talteen sen alaosan, mutta sehän jää aina pikkasen tummaksi. Mutta sitä ei kannata niin kuin millään lailla pelätä. Se on hienon näköinen, kun se sykkii ne revontulet joka puolella. Viime keväänä on otettu toi oikean alapuolen kuva. Ja se oli ihan hurlumheitä se yö silloin. Ihan sama minne sä katoit, koko taivas sykki. Ja just sitä pinkkiä alareunaa ja oli pinkkiä yläreunaa ja kaikkea. Aivan maagisen näköinen ja tosi vaikea kuvata. Mutta se onnistuu. Muistakaa, isot, lyhyt valotusaika ja aukko, mikä teillä sitten on. 2,4, 2,8, 1,6. Me käydään näitäkin sitten ihan pikkasen läpi nopeasti. Sitten suomalaisten ylpeys, Raddakaari. Eli Emma, Bruce ja kumppanit löysivät tämän muutama vuosi Dyynejen jälkeen. Punainen kaari vihreällä udulla. Ja ihan jäätävän kova löytö. Ja tää on nyt siitä, niin kuin sanotaan, että tää on outo kaveri. Se on punainen, sitä voisi helposti luulla, että se on sarkaari. Mutta jos sillä on näitä sykkiviä läiskiä kaverina, ne on aina siinä raddan punaisen kaaren vieressä, on läiskiä, mitkä syttyy ja sammuu sen koko kaaren reunaa pitkin. Se on silloin radda. Ja sitä ei periaatteessa pysty todentamaan millään muulla, kun sä vedät sarjatulta sitä päin. Ja silloin sä näet sen, että pysyykö ne läikät paikallaan. Jos ne pysyy paikallaan, päästään siihen, että siellä voi olla IPA.
Juha, älä kato mua. Kippis. Kippis. Mut tosiaan Ragda on mielettömän kaunis ja se on tosi hienon näköinen ja huomioikaa kaikki nämä kuvat. Nämä on suurin piirtein 2 kuvaa otettu tuonne jälleen kerran selän taakse. Siellä se oli etelässä eikä puhunut yhtään mitään. Meinas mennä ohi koko ilmiö. Otin kuvaamassa ja Riku sanoi, että mitä selän takana on? Valtia, Ragda. Ja sitten mä sinkoilin siellä pitkin peltoa hetken aikaa päättymästi. Ihan normaali, ei mitään muuta. Ja sitten siinä on se, että Ragda voi vaihtua myös sarkaareksi. Ja jos te saatte kuvattua sen, kun se vaihtuu, niin se on tosi kuumaa kamaa tutkijoille. IPA. Tässä on nyt se IPA. Elikkä IPA on meillä vähän huonosti tunnettu. Elikkä pitkän aikaa luultiin näin, että IPA ja nuo läiskät, että ne on niinku eri juttu. Ei ole. IPA ja läiskät on sama asia. Ja mä sain tietää että itse 2 viikkoa sitten ja mä kysyin Emmalta, että miten ihmeessä mä niinku selitän tämä ihmisille, että ne läiskät mitä tuolla näkyy, niin ne voi olla ipoja sitten samalla. No selität se just noin, että et säkään tiedä sitä välttämättä. Tää on vähän semmonen, IPA on vähän semmonen mysteeri meillä. Koska IPAlla on niin paljon niitä ulkomuotoja, missä se esiintyy. Te näette siinä, että siinä on pelkkä tommonen vihreä vappuhuisko. Sitten meillä on niinku ihan selkeästi jälleen kerran samalla lailla kuin Ragdassakin. Huomaatteko? Aika samantyyppinen loppupeleissä. Mutta IPAssa ei ole sitä punaista nauhaa. Ja mä oon yhden näytelmän nähnyt silleen, että oli tavallinen revontulikaari, minkä yläpuolelle syttyi läiskät jonoon. Ja ne myötäs sitä kaaren yläosaa. Ne vaan kulki siellä. Aina alkoi alusta se sykkiminen ja sitten taas ne läiskät venyi sinne. Ja mä tuskailin, että millä ihmeellä mä saan tämän kuvattua. Ja jälleen kerran joudutte rääkkäämään kameraan. Elikkä isot, niin aukko siihen mihin se ikinä vaan teillä taipuu ja lyhyt valotus. Koska jos te otatte pitkän valotuksen, niin se menee ihan puuroksi se ilmiö. Ja tosiaan viime keväänä meillä oli Ragda, meillä oli Sar ja sitten loppupeleissä meillä oli IPA ja sarkaari vierekkäin siellä taivaalla. Ja mäkään en tiennyt mikä tuo harmaa omituinen nauha siellä oli. Mä kysyin sitä partamiehen Nooralta, että mikä tää on. Että onks tää niinku mikä? Niin Noora sanoi, että näyttää siltä, että sä oot kuvannut IPAn. Mä anteeksi, että voiko se olla harmaa? Juu, voi. Elikkä IPA voi esiintyä harmaana sekä vihreänä kumpanakin. Elikkä se on outo kaveri. Se on tosi outo. Mä en opi ehkä ymmärtämään tätä tyyppiä nimenomaan revontulista ikänä, mutta jännä. Ja muistakaa, että nämäkin voi muuntua jälleen kerran. Nämä on siitä mukavia ilmiöitä, että nämä muuntuilee toisiksi ja sitten taas seuraavassa hetkessä joksikin muuksi. Erikoista. Ja sitten on just tämä IPA ja läiskä. Eli edelleen puhutaan IPAsta, edellisellä sivulla oli ihan erilaisia kuvia, mutta on edelleen, hän on IPA. Viime keväänä oltua linnunratakeikka mulla ja revontuliarvot täysin nollassa. Ja mä tulin autosta pihalle, rupesin katsoa pilviä. Et ensimmäinen kun katsoin taivaalle, siellä oli semmonen niinku harmaa alue. Mä ajattelin, voi räkää, pilviä. Sitten mä katsoin, että mihin se alue nyt meni ja sitten mä katsoin pään ylöspäin, niin se alue oli siellä zenitin puolella ja mikä tää on? Käännyin ympäri ja se lumpsahteli sinne niin kuin lännen suuntaan se syttyi ja sammu. Mä ajattelin, mikä kumma tämä on. Tämä niin tarvitsisi saada jotenkuten kuvattua. Ja mä olin kuvaamassa linnunrataa, mulla oli isot jälleen se klassinen 6400, valotusaika 20 sekkaa. Ja kuten sattuikaan, nostin lyhdyn näin
niin mun selän taakse ilmaantui toi vihreä sykkivä läiskä, eli IPA. Mä en tiennyt sitä siinä kohtaa, koska mä olin selkäpäin siihen. Mä katsoin kuvia kotona, tai se on ollut siellä sittenkin. Elikkä puhutaan protoniläiskistä, mutta läiskät on aika hyvä kuvaus. Ja sit muistakaa nää, että jos siellä on IPAa ja näitä plopseja ja sarreja ja stevejä ja sun muita, niin siinä on aina semmonen juttu, että ne pitää hajuraon tavallisiin revontuliin. Meillä on tavallinen kaari näin, se loppuu tähän. Kun lähtee IPAa, sarjia tai vastaavaa syntymään, niin ne pitää aina hajuraon yleensä niihin revontuliin. Paitsi Steve. Steveistä on uusia poikkeuksia, mennään niihin ihan hetken kuluttua, mutta yleensä siellä on aina hajurako. Ja mä päädyin siihen, että se johtuu siitä, että IPAt ja sarrit ja nämä, niin ne on introvertteja. Ne ei halua olla sen koko pääjoukon kanssa siellä, eli ne haluaa olla tavallaan vähän eriksensä siellä niin kuin piilossa niin sanotusti. Sanahirviö. Steve on jännittävä. Se näkyy meillä todella harvoin. Se on Kanadassa ihan normaali, meillä Suomessa ei. Älkää kysykö miksi. Meillä on tosi harvoin Steveä täällä. Ja mä oon itse pari kertaa nähnyt, kun Steve on vaihtunut kesken kaiken sarkaareksi. Elikkä yhtäkkiä kaaren väri ja hapitus muuttuu ihan täysin. Ja Steve on semmonen jännä, niin kuin huomaatte, niin silloin näitä sivuilmiöitä niin sanotusti. Elikkä on Steve ja picket fence, mikä on niin kuin Taivaanvahdissa on suomennettu näitä luistimet, mikä on aika kuvaava, kun katsotte sitä ulkonäköä tuosta Donnan kuvasta. Ja sitten luistimien alapuolella on streaks, eli se on kans oma ilmiönsä. Eli Steve on semmonen, että sillä on näitä sivuilmiöitä tosi paljon, mitä siellä voi esiintyä. Mä en ole koskaan nähnyt noita streaksejä enkä picket fencejä vielä tähän ikään mennessä. Toivon, että jonain päivänä näkisin, eli sekin kertoo sen, että miten pahuksen harvinainen Steve on meillä. Mutta jos sä ahkerasti kyttäät, niin jonain päivänä sä tulet tapaamaan sen ihan taatusti. Ja Steve on siinä, että sen erottaa paremmin sarkaaresta ja näistä on se väri. Steve on yleensä aina punavalkoinen tai sitten ihan uskomattoman pinkki, mikä tultiin näkemään kanssa. Toi on vielä vähän kaksijakoinen kuva. Mä juttelin Emman kanssa siitä, että onko tuo nyt Steve. Ja se sanoi, että se on meidän tietämyksen perusteella, se on tällä hetkellä Steve. Mutta kuten mikä tiedät, kaikki voi muuttua. Niin todellakin voi. Ja tässä on se hauska puoli on revontulissa se, että vaikka sä sanot jotain väärin tai kerrot yleisölle jotain väärin, niin kukaan ei tuomitse sua, koska nämä on asioita, mistä sä et voi kertakaikkisesti tietää kaikkea millään. Sä et tule koskaan tässä valmiiksi. Aina tulee jotain uutta ja hauskaa. Ja. Ajatus poikki. Okei. Onko teillä Steve yliannostus jo? Ei, otetaan lisää Steve. Uskomatonta totta, mutta nämä on kaikki Steve-kuvia edelleenkin. Aivan massiivisen hieno on tuo Asikaisen tuikun ottama kuva 2016 vuodelta. Meillä oli tuolla pilvistä, tuikku hoitu homman kotiin ja niin kuin huomaatte, niin hänellä on luistimet tuolla messissä sitten. Sitten se voi olla tuollainen niin kuin pääosin valkoinen, missä näkyy ihan hiukkasen punertavaa yläosaa. Ja tuo läiskäkuva on kaikkein oudoin. Onks mä hirveän paljon tiellä? Mutta... Näyt hiiren kanssa. Joo, okei. Mä näytän hiiren kanssa ehkä. Mä ajattelin, että mä näytän sen ensin tosta ja sit tuolta. Kun katsotte, niin tässä on läiskä. Tuossa menee Ragda. Se näy tällä näytössä. Ei näköjään näy. Ei se näy vain. Ei. Elikkä mun pitäisi tulla sinne näyttämään. Ilmeisesti. Tehdään semmonen pikainen. Pitäisi selittää sitten myöskin, että tekijät tietävät, että se on kolmas kuva ylhäällä. Kolmas kuva ylhäällä. Okei. Ragda. Ragdan ihanaiset läiskät. Missä on muuten vähän dyynikuvia, mutta se ei näy tässä kunnolla. Tuolla on Steve.
Se kasvaa tuolta läiskästä. Joo, sitä mäkin sanoin, kun mä tuon kuulin. Elikkä ne, ketkä katsoo tätä myöhemmin, tuossa on Ragda, tuossa on läiskä ja sieltä tulee Steve. Elikkä se voi olla tommonen lyhyt tikku siellä taivaalla. Se voi olla tommonen lyhyt soihtu taivaalla. Se voi olla tommonen kuin Donnan kuvassa on. Sitten meillä on myöskin on aivan ohutta Steve-kaarta. Ja sekin on silti Steve. Miksi ne on erilaisia, niin sitäkään ei oikeastaan tiedetä vielä. Eli tutkimalla selviää. Ja huomaatte, kun katsotte noita kaikki Steve-kuvat, se on irti siitä pääovaalista. Eli jos siihen pääovaalin yläpuolelle tulee jotain, niin ne on yleensä säteitä tai pilareita. Mutta jos siellä alkaa sivulla tapahtua jotain tollasta, niin silloin yleensä kyseessä on Sar tai Steve tai joku muu vastaava. Sitten on ikivanha juttu, Sarkaari Staple Aurora Red. Tää on niin omituinen. Pitkän aikaa miellettiin, että meillä sarkaari kun tulee taivaalle, niin siellä on 1 kappale sarkaaria. Ei pidä paikkaansa. Niitä oli 2016 vuonna, niitä on 3 tuossa mun kuvassa. Että vasen alakuva. Tämäkin selvisi vasta myöhemmin. Alkuun me katsottiin, että punaisia revontulia, mutta sitten kun tuli enemmän tietämystä ja vielä vähän lisää siihen päälle, ja vielä pikkasen analysoitiin, tuli uudet kuvankäsittelyohjelmat, millä sen kuvan sai avattua kunnolla, ruvettiin katsomaan, että no niin, ei se ole yksinä siinä, niitä on monta. Elikkä tietääkseni sarkaariennätys on 3 sarkaarta samaan aikaan taivaalla, mä oon nähnyt sellaisen kuvan. Ei ollut tekoälyllä tehty, se oli ihan aito. Hämmästyttävän näköinen kertakaikkisesti. Ja tosiaan Sar on siitä todella mielenkiintoinen, että se voi kääntyä Steveiksi yhtäkkiä. Eli koskaan sä et tiedä, kun sä oot siellä kuvaamassa, että mitä kaikkea siellä taivaalla tulee tapahtumaan. Se on hienoa tässä harrastuksessa. Ja sitten päästään tähän näin sarkaari, kun mä sanoin jollekin, että mä näen sarkaaren taivaalta, niin se on tällaisen ilmeen. Ei voi nähdä, kun on punainen. Ei ihmissilmä näe punaista taivaalla. Kyllä se ihmissilmä näkee sen punaisen. Meillä on värierotuskyky silmässä niin erilainen. Joku näkee vihreän, joku näkee punaisen, joku näkee enemmän violetin, joku näkee niitä kaikkia niin kuin muitakin värejä siellä. Mutta fakta on se, että silmällä voi nähdä sarkaaren, jos sulla on tarpeeksi pimeä paikka, eli ei ole valosaastetta. Sä oot ollut siinä, sanotaan semmoinen puoli tuntia, että sulla on silmä aivan saletisti tottunut siihen pimeyteen. Kun sä käännyt katsomaan näin, niin sä huomaat yhtäkkiä. Siellä voi olla jotain ylimääräistä, ja se on sarkaari. Kun sä otat kameralla siitä kuvan, sä näet se ehkä takanäytöltä, että okei siellä on punaista, niin aivot korjaa sen lopun siihen. Tiimin on tosi hieno laitos. Eli sitten tavallaan sä näet sen aina sen jälkeen, kun sä oot sen kerran sieltä taivaalta löytänyt. Sä näet sen, koska aivot tottuu siihen. Ne oppii. Muuten ukkosta. Siellä saattaa aivan kaatamaan. Ja sitten kun katsoo näitä sarkaaria, niin onhan nekin vähän erinäköisiä. Katsotaan meidän sähköt hetken päästä. Okei. Toi on hieno tuo. Näette, en mä ollut kuvaamassa alueella, missä on vähän enemmän valosaastetta, niin huomaatteko miten käy, se menee pikkasen kellertäväksi se kuva. Siinä on just se, että miksei se näy sieltä välttämättä silmälle. On se, että siellä on keinovalo hämäämässä ihmissilmää. Ihmissilmä on loppupeleissä aika kova. Mutta joo, sellainen kaveri tämä. Niin ja muistakaa hei, aivan meinas unohtuu. Sarkaari on yleensä ohut. Siinä ei ole säteitä. Jos siinä on säteitä, se on joku muu. Mutta Sar voi olla myös näin leveä nauha poikki taivaan. Eli oikeasti ihan järjettömän leveä, kuten tuossa. Ja koska ihmiset ei näe sitä, niin oikea yläkuva. Niin siinä näkyy, että se on hirmu leveä ja se on oikeastaan vielä melkein kiinni ovaalissa, mikä on outo juttu.
mennään vielä vaikeampiin asioihin. Tää on aivan ihanaa. Sari ja Steve voivat esiintyä taivaalla yhtä aikaa. Tähän päivään asti 30.9.25 tutkijat sanoivat, että Steve ja Sara ei voi oikeastaan olla samaan aikaan taivaalla. Se on ihan järjettömän harvinaista. Ja osa sanoo, että ei ne voi olla samaan aikaan taivaalla. Miksei ne voi olla siellä? Ei me tiedetä, mutta ei ne nyt vaan voi olla. Meillä on Suomessa tällaisia kuvia. Meillä on niinku tämmönen pilarinmallinen Steve ja sit meillä on vielä Sarkaari siellä. Kyllä ne voi olla siellä. Ja onko kuvia? On. Katsokaa. Näitä oli oikeasti harrastajia, oli hirveästi liikkeellä tänä yönä ja siitä saatiin aivan loistava kooste niin kuin siitä, mitä siellä yöllä on tapahtunut. Ja tässä päästään siihen, että tätä koostetta ei olisi, ellei ihmiset olisi raportoinut taivaanvahtiin näitä kuvia, koska sieltä saadaan oikeasti sitä tutkimusmateriaalia. Se on huippu tärkeää, pistäkää taivaanvahtiin. Ja sitten joku kysyi multa, että no mitä jos sehän osaa pistää niitä täkejä tai niitä sinne tai niitä rukseja, että mitä jos hän pistää väärän ja sitten menee koko tutkimus. Mä oon, ei se mene, kun siellä on ylläpito, mikä katsoo ne läpi ja ne puntaroi ne asiat ja ne tallennetaan sinne. Et se on vaan semmoinen niin periaatteessa, että tutkijat ymmärtää hakea sieltä sen, koska ei ne lähde netistä mistään Facebookista hakemaan niitä kuvia, vaan ne hakee sen jostain tällaisesta foorumista, kuten Taivaanvahti on. Niin laittakaa sinne, täkätkää rohkeasti, pistäkää rukseja. Jos on väärin, kukaan ei naura, maailma ei pysähdy, ei tule ydinsotaa. Sitten vaan voi totea, että okei, ehkä mä en nyt osannut tätä vielä, mutta katsotaan ensi kerralla. Ei siitä tule vahinkoa, mutta tämä voi tosiaan olla, ja muistakaa, etelän suuntaan kuvattu, jälleen kerran selän takana. Pääkaaressa tapahtuu vaikka mitä, mutta selän takana tapahtuu vielä enemmän. Nämä on tällaisia. Sitten aletaan pääsee lähelle dyynejä. Me huomattiin Dyynirevanhuli-tutkimuksessa aikanaan, että meillä on tällainen kuin kaaren yläosan poimuru, mikä on jättiläismäinen undulaatio. Minä ensimmäisenä tietenkin silloin pilkäs silmäkulmassa undulaatteja taivaalla. Okei, mä muistin sen siitä, että ne on undulaatteja. No undulaatio. Undulaatio voi olla terävää. Se voi olla tosi sellaista niin kuin rauhallista undulaatio. Niin kuin tuossa rikun yläpuolella näkyy noi systeemit. Mulla ei ole muuten nuolia tässä kuvassa. Eli hypätään ihan sen verran. Kaaren undulaatio. Sama juttu tossa. Sama juttu tuossa. Se undulaatio voi olla tosi terävää paikoin. On sinällään hauskaa, että se käyttäytyy vähän niin kuin miten sattuu. Se voi olla tommonen hainevä siellä, mutta yhtä kaikki undulaatio. Ja sitten hokattiin sellainen juttu, että undulaatiota esiintyy ennen dyynejä. Miksi? Jaa. Mutta jos alkaa näkymään tällaista, niin olkaapa valmiina. Koska seuraavaksi siellä voi olla dyynihylly. Ja dyynihylly on jännittävä. Tutkimuksen alussa mietittiin jo, että miksei näissä niin osassa kuvissa ei ole dyynejä, vaikka se hylly on niin pahuksen selkeä. Ja vastaus, ne ei sinne ole muodostunut. Eli se voi tehdä tämän niin sanotun dyynihyllyn myöskin ilman dyynejä. Eli jokin prosessi jää kesken, mahdollisesti mesosfäärin poret ei muodostu, jolloin meille jää pelkkä dyynihylly. Periaatteessa tämä kun näkyy, niin sitten vaan valmiina. Mä sanoin joskus, että kontrastia voisi nostaa kamerarungosta ja joku sanoi, että ei auta kun on Lightroom, että sen saa siellä tehty jälkikäteen, mutta Ville muun muassa, mä kokeilin sitä, niin se kontrasti parantaa sitä kuvaa myöskin siinä Lightroomissa, että se on helpompi kaivaa sieltä esille. Ehkä. Kontrastia voi nostaa pykälän kamerasta, jos haluaa, ei ole pakollinen. Ja dyynit kun muodostuu, ne muodostuu aina tuohon nuolen osoittamaan paikkoihin, eli tällaiseen, missä on niin sanotusti tyhjää kaaren yläosassa. Eli silloin niillä on tilaa tulla tänne.
jos ne haluaa tulla. Silloin ne muodostuu tänne. Tarvitsisiko tää nettiin vielä porukalle näyttää toi? Vai saako noista nuolista selvää, mitä te luulette? Luulen, että se on ihan ymmärrettävää. Mäkin toivon. Kyllä se näkyy siinä se tyyli. Mulla on pari näppiksellä. Jaha. Okei, jatketaan. Eihän se mennyt enempää. Saanko mä seikasta? Oikeesti mä oon ihan juutaksen allerginen noille, mutta toivotaan, että se pysyy tuossa mun muistitikulla nyt. Okei, sit on dyynit. Tässä kohtaa mä en voi sille mitään. Mä oon luennoinut tosi paljon revontulista, mutta tässä kohtaa kun dyynit tulee tohon, niin toi väkisinkin tulee tämmönen niinku tosi epämääräinen hymy kasvoille ja mä muistelen sitä, kun niitä joskus tuolla etittiin ja katsottiin ja miljoonia kuvia, tai sanotaan, että ne on ainakin tuhansia. Ja pari vuotta siihen meni, mutta niin vaan sitten todennettiin oma pikkuinen revontulimuoto tänne etelään meille ja ne on dyynit. Ja mä yritin noit muolia sinne pistää, joka näyttää ne, niin ne dyynejä raidat sieltä, että se hahmottuu vähän paremmin, että mikä on dyynirevontuli. Tää Veikko pöllii sun tietokoneen tää ampiainen kohta tästä. Ja ne on yleensä aika himmeä ilmiö. Eli jälleen kerran päästään siihen, että jos te haluatte kokeilla sitä, että tekeekö se kameran kontrastin säätö sitä, että se toisi ne dyynit sieltä jälkikäteen paremmin esille, niin kokeilkaa sitä. Ei se ainakaan pilalle pääse menemään. Ja tuossa päästään taas siihen, että muistakaa, että se yläosa toimuilee. Eli siellä on sitten undulaatteja ja dyynejä sitten samaan aikaan hyvässä nykyssä. Ja noi raidat on jännät. Siis ne voi olla upoksissa tuo kaaren sisällä. Mennään kohta katsomaan toisiakin kuvia. Ne voi olla erillänsä siellä taivaalla. Se voi olla, että siellä on 1 tai 2 dyyniraitaa tai sitten koko pahuksen revontuliovalin yläpuoli voi olla pelkkää raitaa. Nämä on kans kyllä sit sellaiset, että mä en ole nähnyt yhtään samanlaista näytelmää. Mä oon nähnyt 2 vai 13 dyyniyötä ja yksikään niistä ei ole samanlainen, ei ikinä. Niissä on aina jotain outoa ja uutta. Lisää dyynejä. Eli huomaatte, Ragdan vihreä uutuu vasen yläkuva. Siellä on dyynit mukana ja siellä on Ragda myöskin. Eli ne voi muodostua jopa siihen. Sitten on jälleen kerran seuraava kuva. Ylhäällä keskellä on Ragda. Siellä on dyyniraidat siinä vihreässä läiskässä, mikä sykkii siellä. Eli Ragdan vihreässä läiskässä voi olla dyyniraitoja. Kyllä. Tää menee koko ajan oudommaksi. Tää menee ihan oikeastaan niin oudoksi. Se voi olla tollasessa niin kuin ipan näköisessä härvelissä, mikä tuolla oikealla ylhäällä on. Se on ihan revontulikaari kylläkin, mutta irtonaisessa kaaressa voi olla raidat. Sitten on vasen alakulma, kun tämä kaikki hullutus alkoi Suomessa 2015. 7.10.2015 meillä oli vasemman alakuvan tapaiset revontulet ja otin Riku ja mun yhden parhaan ystävän kanssa oltiin tuona yönä liikkeellä ja mietittiin, että ei pahuset pilviä, että ihan pakko olla pilvikuitua. Ne ei kuitenkaan liikkunut ne raidat sieltä yhtään mikään. Ne vaan oli. Muu pilvikuitu meni edestakaisin. Silloin alettiin miettiä, että voisiko tämä olla uusi revontulimuoto. Kaikki hautautui ja niiden aika tuli sitten vähän myöhemmin. Ja sitten se yläosa voi olla tommonen kuin tuossa oikealla alhaalla, eli ihan jäätävä undulaatio ja ihan todella komia niin raitarakenteet näkyvillä. Sitten on omega-revontuli. Kuinka moni on nähnyt omega-revontulen? Onko hieno? Oo. Tiedättekö mistä se erottaa? Liikesuunta pitää olla itä. Sanoinko mä sen nyt oikein? Ja omega on siitä kummallinen, että kun kello tulee puoliyö, siellä on tavalliset revontulet taivaalla. Kello tulee puoliyö, se menee siitä vähän yli ja siinä alkaa muotoutua omegavyö.
Eli tätä ei tapahdu alkuillalla, vaan tää on aina aamuyön tuntejen juttu on toi omegavyö. Se on outo. Ja ne on kans, liittyy revontulien palautumisvaiheeseen. Ja sit omegavyö ja sutkivat läiskät, nekin on kavereita, eli ne voi esiintyä siellä yhdessä. Ja Jussila Jouni sanoi, että omega-luokittelun kanssa kannattaa olla tosi varovainen, koska se ilmiö on pahuksen iso ja sitten on tosiaan sen pitää liikkua selkeästi kohti itäisen muodon, eli sen pitää olla jatkuvassa liikkeessä. Silloin se voidaan mieltää. Jos se menee lännen suuntaan, se ei ole omegavyö, se on joku muu. Älkääkä vaan kysytä, että mikä muu se voi olla. Toi Ampiainen katsoo mua edelleen pahalla silmällä tossa, hei. Sitten on tämmönen säteinen revontulivyö. Tää kun oli muutama vuosi sitten, oli taivaalla näitä säteisiä vöitä. Se alaosa on semmonen tihtiä raita, pystyraita. Ja aika moni sanoi sitä, että Steven picket fence on siellä. Ei ole. Ei, koska nyt päästään siihen, että kun ne on siellä kaaren alapuolella, niin ne kuuluu siihen kaareen, ne ei kuulu mihinkään muuhun, eli silloin se on säteinen vyö. Ja se on siis, mä en onnistunut näkemään oikeasti kuin muutaman kerran tuollaisen ihan kunnollisen. Et ei niitäkään ihan järjettömän useasti ole. Eikä niillä ole mitään erillistä luokitusta, se on vaan se mitä ihmetellään säännöllisesti, että miksi siellä on sellaista. Ja siinä ei niinku sen kummosempaa selitystä ole. Okei, revontulihelmet, uusi juttu. Eli tämä on semmonen, nämä on muotoja, mitkä syntyy just käynnistyvää revontulinäytelmää. Ja nämä ei välttämättä näy kuin, olisiko minuutti, puolitoista. Lyhyttä valotusta vaan ja silmät taivaalle. Ja ne on niin tällaisia vähän hassun näköisiä muotoja. Ja nämä tulee häviämään siinä vaiheessa, kun revontulet käynnistyy kunnolla, niin nämä niin sanotut revontulihelmet tulee häipymään sieltä taivaalta. Eli niistä tulee tavallisia tylsiä pilareita ja säteitä, että ne ei ole tuollaisia väkäsiä enää. Ja tää on tosi hot topikki, eli tästä voi jossain vaiheessa tulla jonkinnäköinen tutkimus. Sitten on tällainen kaveri, tää on ihan uusi kans nyt. Jatkuva emissio eli AAVE. Ja mä puhun tästä nyt todella vähän, koska tää menee mun osaamisalueen ulkopuolelle tällä hetkellä. Eli tää on hyvin vaikea todentaa tämä ilmiö. Eli se vaatii jatkuvan spektrimittauksen. Ja sitten se vaatii saman kellonaikaan otetut kuvat. Ja jos siellä on tommonen harmaa erikoinen pilari tai valkoinen, se on silloin jatkuva emissio. Ja me ollaan nähty, ne ketkä on nähnyt Steven tai nähnyt sen kuvissa, niin siinähän on valkoista ja lilaa tai punertavaa. Se valkoinen osa saattaa olla, että se on jatkuva emissio, eli jatkuva emissio Steve on jollain lailla kimpassa. Mutta tosiaan tämä homma on täysin levällään, kun jokisee eväät vielä noin. Miten ja missä, mutta pistäkää niitä kuvia taivaanvahtiin, jos teillä on tällaisia outoja harmaita hässäköitä siellä. Sitten kun mut on kysytty, että mikä se on se jättimäinen punainen yläosa. Se on tavallinen punainen yläosa, mutta kun se on jättimäinen, niin se on semmoinen pikkasen niin kuin, sanotaan korkeampi, suurempi. Ja se on ihan uskomattoman hienon näköinen. Ja G-tason revontulissa esiintyy suuret tiheydet, validiset paineet, niin punaista pukkaa taivaalle. Voitte käyttää pitkää valotusaikaa, mutta muistakaa, että pitkä valotusaika nostaa sitä punaista sävyä sieltä, eli teidän täytyy kuvan käsittelyssä pikkasen laskea sitä, ettei se mene ihan överiksi. Jumalautit Ampiasta. Riku, saako sä otettu se ihan oikeastaan tekemään? Kiitos pelastajani. Nyt se ryömii tänne päin. Yes. Oranssi revontuli. Moniko on nähnyt oranssi revontulen? Eikö häijyn värinen? Tiedättekö mistä se tulee? Aina sanotaan värien sekoittuminen. Hyvä Ville. Kyllä.
Tiedätkö mikä muu se voi olla? Älä lunttaa. Vastaa mulle. Mille vastaa? Se voi olla jatkuva emissio. Me puhuttiin just, että on valkoinen ja harmaa jatkuva emissio, eikö? Kaikki oli sillä että mä tiedän nyt mikä on jatkuva emissio ja sitten näiden vetä. Orassirevontuli, tää voi olla jatkuva emissio. Mitä? Älä nyt muuta sitä kertomustas koko aika. En mä muuta, se johtuu siitä, että muut muuttaa niitä. Elikkä partamiehen Nooran kanssa tästä juteltiin ja Noora katsoi kuvia ja sanoi, että tuo voi pikemmin olla jatkuva emissio, mutta koska meillä ei ole sitä laajakaista mittausta, niin se jää arvotukseksi nyt tällä hetkellä. Ja sama juttu, pitkä valotusaika, oranssi tulee hienosti näkyville, muistakaa pudottaa saturaatiokuvan käsittelyssä. Meillä on sammakoita täällä seuraavaksi, eli fragmentit. Fragmentit on näkynyt Suomessa nyt muutamaan otteeseen. Muun muassa Oksasen Timolla oli jäätävän hienot kuvat taivaanvahdissa tästä. Hyvä Timo, onnea tätä kautta. Pyydän jossain vaiheessa lainaa niitä kuvia. Eli fragmentit ei ole niinku revontulia tavanomaisessa merkityksessä. Ne on tyyppejä, jotka hengaa revontulien kanssa. Mut miksi? Sitä ei tällä hetkelläkään oikeastaan tiedetä. Fragmentit on siitä hauskoja, kun puhuttiin siitä, että Steve ja Sarja nämä, niin ne on erikseen revontulista, eli siinä on se hajurako. Fragmentit voi olla ihan missä päin vaan sitä revontulta. Ne voi olla ylhäällä, ne voi olla alhaalla, keskellä, sivulla, selän takana. Ja ne on tosi vaikeat kuvata. Eli tässä kun on ISO 8000, niin se ei ole läppä. Maailmalla käyttävät ISO 25 000 näiden kuvaamisessa. Mikä kuulostaa aivan hullulta, siitä tulee hirmu rakenne ja kamala siitä kuvasta, ne fragmentit jää siihen. Koska jälleen kerran, jos sä päästät hirveän pitkää valotusta, niin miten käy pitkän valotuksen revontulelle? Sehän menee mössöksi, eli se menee piirteettömäksi siinä kohtaa. Silloinhan se ei näy tavallaan se fragmentin rakenne sieltä enää. Mutta näistäkin sitten jossain vaiheessa myöhemmin, kun saan tietää itsekään niistä lisää. Se ajattelee ihan varmaan, mitä se on vetänyt, kun se on tehnyt tätä revontuliluentoa. Girli Aurora, revontulikiharat, voiko olla? Voi! Me mietittiin tätä pitkään, että revontulikiharat voi olla uusi juttu. Niitä on aika paljon maailmalla ihmetelty. Ne ei kestä kuin muutamia minuutteja. Ne on jälleen kerran revontulinäytelmän alkuminuuteilla esiintyvä juttu. Eli jos katsot muualle, niin missaat nämä. Me mietittiin sitä pitkään, että se voisi olla spiraali, mikä näkyy sivulta. Mutta enempää ei olla tämänkään aiheen kanssa edistytty, mutta jos alkaa näkymään tällaisia autoja syheröitä, niin olkaa valmiina kuvaamaan niitä. Jos ne tulee pään yläpuolelle ja teille tulee spiraali taivaalle, niin silloin me tiedetään, että se on aivan satavarmasti tuo spiraali, mikä on sivusta kuvattu. Revontuli vaihtelee hirveän paljon siihen nähden, että mistä sä kuvaat sen. Että onko se sun suoraan yläpuolella, onko se selän takana, onko se pohjoisessa matalalla. Ja sitten tulee just tää spiraali. Jussila Jouni lainas Pahuksen makeita spiraaliketjukuvaa. Ja tää on sellainen, että tää on jälleen illan ja keskiyön tapahtumia ja tää harvemmin on aamuyöllä taas. Omegat oli aamuyöllä tai puolen yön jälkeen, mutta tämä ei. Ja kauniita, hirveän vaikeita kuvata. En ole kovin hyvin onnistunut tähän mennessä, koska tosi harvoin pääsee näkemään niin kuin meillä etelässä. Nämä on enemmän pohjoisempaa vaan sitten puhtaasti. Sitten on tämä aihe, kun on monasti sitä puheltu ihmisten kanssa, että mikä on musta revontuli. Musta revontuli on se, missä ei ole väriä. Eli jälleen kerran noita iki-ihania nuolia tuolla. Et jos on tällaisia mustia laikkuja kuvassa, mitkä on tosi oudon näköisiä, niin on niitä mustia revontulia siinä kohtaa. Ja tässäkin on se, että revontuli katsotaan alapuolelta, eli silloin puhutaan, että meillä pitää olla zenitissä revontulet, mikä on etelässä aika kova juttu muutenkin.
silloin esiintyi mustia revontulia. Viime maaliskuussa 25. päivä oli mustia revontulia ainakin. Tämä on myös sellainen, että ei ole kovin tuttu aihe jostain syystä, eli siitä syystä, että meillä tosi harvoin näkyy niitä etelässä. Sitten on tää hauskuus, juomuinen revontuli. Jos on kovat G-tason näytelmät, niin näitä juomuisia revontulia voi näkeä. Näistä aika paljon puhutaan, että nämä on mustia revontulia. Ei kun ne mustat revontulit on niitä, missä ei ole mitään väriä. Ja ne on sellaisia yleensä sellaisia laikkuja tai sellaisia niin kuin terävämpiä juttuja. Ja niin kuin huomaatte, niin nämä on tällaisia niin kuin pitkiä soiroja, mihin on jäänyt niin kuin tummaa väliä. Se on silloin juomuinen revontuli. Tämä on tosi kauan ollut Suomessa tuo juomuisen revontulen luokitus. Mäkään en ole tiennyt kunnolla, että mikä se on. Ennen kuin 2 vuotta sitten tuli tommonen eteen. Nämä on tullut just perseiden maksimioon. Kyllä, tämä on juurikin perseiden maksimioon. Niin kuin näkyy paljon on perseitä lentämässä tuolla. Taidettiin saada 2 tulipalloa kuvattu siinä yön. Revontulia! Joo. Siis toi juomuisuushan on ollut siis kansainvälisessä revontuliluokituksessa ja iät ja ajat. Ei me olla oikein tunnettu, mitä ne on. On vaan luettu, että tämmöinen luokitus on ja sitten niitä on jotain satunnaisia havaintoja. Enkä tiennyt, että mikä se pahus edes on, että minkä näköinen se on ennen kuin sitten kun mä aloin tekemään tätä luentoa, niin okei, se on tämä, selvä. Meillä on uusi revontulimuoto. Jälleen kerran taivaanvahtiin on ilmaantunut infonappi, Ensandet Aurora, eli helmakirkastuma. Tää ei ole harvinainen. Tää on erittäin yleinen itse asiassa. Nyt kun menette kotiin, rupeatte katsoa niitä revontulikuvia valmistautumaan kauteen, te huomaatte, että varmasti on teillä tällaisia kuvia, missä on alareuna kirkas, yläreuna ei niinkään. Se on silloin reunakirkastuma. Ja tää on siitä kiitollinen, että tää on räväköisnäytelmissä, tää on hiukka himmeämmissä näytelmissä, ei tarvi olla mitään G-tason lätinää niin kuin taivas täynnä, vaan periaatteessa koska tahansa. Ja tähän väliin Taivaanvahdin infonapi, käykääpä läpi, on todella hyvää informaatio siellä, sieltä voi opiskella. Sitten päästään tähän ikuisuuskysymykseen, eli kamera-asetukset. Aina kysytään, millä pitää kuvata asetukset, mikä kamera, mikä optiikka. Siinä kohtaa mä sanon seis, kaikki, jääkää siihen, älkää liikkuko. Meillä on ihan hirveä määrä kamerarunkoja. Osa kuvaa digille, osa kuvaa komeasti filmillä. Meillä on erilaisia optiikkoja, meillä on kännykkäkameroita, meillä on niin valtava mahdollisuus tallentaa revontulia, että mä en pysty antaa teille 1 tai 2 varmaa kuvausvinkkiä, vaan se menkää sinne maastoon, kattokaa mitä se teidän kamerarunko, mihin se pystyy, koska mä en pysty tulemaan sinne neuvomaan, että kaikki nämä, mitä täällä on mainittu, on silleen, että ne on puuttoman yön arvoja. Eli kun meillä on kuu, se muuttaa jälleen kerran kaiken. Yleensä sarja nämä ei edes näy kuulisena yönä. Ja sitten pysty- ja vaakaruudut, sarjatuli on se mitä te tarvitte siellä paljon. Yleensä on himmeitä muotoja, kannattaa käyttää jälleen kerran ne suuret, isot. Voi kikkailla pitkää valotusaikaa, lyhkästä, katsoa, minkä näköinen se kuva on sen jälkeen, onko se teille ok. Koska siinä vaiheessa, kun kuvataan tutkimusmateriaalia, sillä kohinalla ei ole minkään valtakunnan väliä. Koska se tutkija ei välitä, kohiseeko se fragmenttikuva, kun siinä näkyy se fragmentti. Luontokuvat otetaan, vuoden luontokuvat ihan eri asetuksilla kuin nämä. Tässä on tarkoitus auttaa tutkijoita. Ehdittekö lukemaan? Ei kai ollut. Peräpenkki kuvarsaa jo, voi Herra Jumala anteeksi. En mä tiedä olevani näin tylsä. Herätkää, ihan vähän vielä, jaksakaa. Kapinoitko? Taemman terveiset teille. Kunhan muistatte tämän nyt.
kellot ja kaikki. Aikavyöhykkeet kuntoon, kun kuvatte niitä. Jos Steve on ollut 20.56 läntisellä taivaalla, niin se ei kelpaa, jos se kellonaika on 21.46 tai jotain muuta, kun se ei pidä paikkaansa. Muistakaa katsoa ne kellonajat oikeesti. No on yllättävän helppo unohtaa, jos vaikka niin ei automaattisesti Arvaappa kesäaikaa huomioida, että se koordinaatio. Arvaappa montako kertaa on ollut väärä kellonaika mulla. Ei puhuta siitä. Mä oon korvat punaiseksi saanut kuulla siitä asiasta. Sitten syksyä varten. Nyt kun lähdetään kentälle, me ollaan ihan valmiit siinä kentälle, eikö ollakin? Nyt kaikki tietää kaiken. On sarkaattaja, Steve ja kaikki. Mä sain tällaisen listan. Tutkimuksellisesti kiinnostavimmat aiheet. Yrittäkää näitä ilmiöitä ja muistakaa se taivaanvahti. Mä en tiedä, jos mä sanon kerran vielä taivaanvahti, niin heitetäänkö mua märällä vihanneksena tai jollain perunalla tai jollain, mutta sitä on vaan pakko toistaa, kun opetettu apina, eli muistakaa se. Se on ihan hirmu tärkeä. Ja sit älkää kattoko sitä KP-lukemaa. Se ei pidä ikinä paikkaansa. Koska mä oon nähnyt ihan minimaalisilla KP-näytelmillä, esimerkiksi syys- tai kevätpäivän tasauksella, niin koko taivaan revontulet suurin piirtein. Ja sit se on päivittynyt 2-3 tuntia jälkeenpäin se yhtäkkiä G-tason myrskyksi. Ja semmoinen täsmennys just tuosta KP-arvosta, mikä joskus mulle jäi mieleen just, että sehän kertoo niin kuin 2 vai 3 edellisen tunnin ajalla sen tilanteen. Joo, se ei ole reaali. ollenkaan reaaliaika. Ei, kertoo sitä, mitä on ollut 2-3 tuntia. Nimenomaan, koska kaikki ajattelee sitä, että KP on reaaliaikainen. Ei se ole reaaliaikainen. Muistakaa, ettei se ole, te olette aina pikkasen edellä niitä tapahtumia. Revontulijoihin valmistautuminen on varmaan kaikille aika selviö ja on kauhean tuttuja linkkejä, mutta mä haluaisin ton verran tähän laittaa, että Etelän revontulija ilmiökyttäjät Facebook ja mun ja Rikun ylläpitämä paikka. Sinne sopii kaikki ihmiset, siellä ei ole mitään nettikiusausta. Siellä voi kysellä, siellä voi esitellä kuvia, laittaa niitä illanketjuun. Ja sitten yksi, minkä mä haluaisin, että käykää katsomassa, on Aurora Field Guide. Se on uskomattoman hieno tietopaketti. Sä voit ladata sen maksuttomasti PDF-nä koneelle. Siellä on hirmu paljon erilaisia revontulimuotoja. Se on kylläkin englanniksi, mutta se on tosi selkokielistä. Et menkää katsomaan ja latailkaa se. Sitten sivuja seurantaan tietenkin, totta kai Taivaantulijan tyttö, tää on mun oma Facebook, mä oon sit tosi laiska pitämään mitään sivustoja, niin kuin etelän kyttäjät ja tolleen, mutta mä oon pikkasen laiskottunut vuosien varrella. Instagramista voi ottaa seurantaa ja Ursan blogi. Moniko muuten lukee hei tarinoita taivasalta? Jes! Mahtavaa! Kiitos! Teitä voisi olla vielä enemmänkin. Kasvatetaanko sakkia? Mä yritän pitää juttujen tason kohtuu hyvänä. Se ei aina onnistu muuten. Ja. Mitäs muuta? Ei mitään muuta. Pongaushetkiä, unohtumattomia retkiä. Te olitte helkkarin hyvä yleisö, ellette paras yleisö tähän asti ja teitä oli todella paljon. Hei, kiitos. Kiitos. Yleisö, aplodit. Antakaa itsellenne aplodit. Olitte tosi hyviä, hei. Hyvä. Ja älkää he ihan oikeasti tälleen off the record, jos vielä voi sanoa, älkää ajatelko sitä, mutta kun mä oon kerran ollut kuvaamassa revontulia tai 5 kertaa ja mä en osaa yhtään mitään. Jos kaikki ajattelis tollain, meillä ei olisi yhtä ainutta havaintoa he Suomesta. Jokainen opettelee, kaikki tekee virheitä, mutta pääosin meidän harrastajakunta on niin fiksu, että sä voisit lähes keneltä tahansa kysyä ja kysyvä ei tieltä eksy. Että älkää ajatelko niin, että mä en osaa. Mä ajattelin 2014, että mä en osaa. Mä en opi tätä. Mä en ymmärrä näitä asioita. Todistusaineistoa. Mitä? Joku meinasi kysyä tuolta, onko jatkaa? Oliko jollain kysymyksiä vielä? On siis muodoista.
No. Olisi kiva kuulla lisää. Siis siellä oli joku neulasteve ja mitä kaikkea. Neulasteve joo, mutta mulla on tosi hintsusti oli niistä kuvia. Mulla oli deadline oli 3 viikkoa tehdä tätä luentoa. Ja mä ajattelin, että mun täytyy se neulasteve. Itse asiassa hei siinä on. Venku taas. Niin. Oliko sä nyt, että sitä Muistan sen löytämisen ilokuun kahden omiin vanhoin neuvotteluihin. Keskimmäinen alinkuva neulaste. Eve. Nyt on vielä esitelmä keskellä. Ei oo sillä lailla pahasti enää, nyt vaan vastataan kysymyksiin. Neulasteve. Steve. Neula. Tuollainen. Hänellä on hyvin pieni hajurako, hän ei ole niin introvertti, mitä mistä annetaan ymmärtää monasti. Eli se voi olla tommonenkin, että se on tosi liki. Ja sitten kun se jatkuu siitä vaan ylöspäin ja kaartaa sieltä taivaalta, niin se on melko varmasti. Oliko niitä muita uusia muotoja vai oliko se Fragmentit. Niin ei, mutta steve-muotoja. Ei toistaiseksi. Mä vaan odotan mitä kaikkea siihen, kun alkuun meillä oli pelkkä Steve. Nyt meillä on niinku kaikki luistimet ja streaksit ja kaikki muutkin siellä. Niin oliko niitä stevejä tai sarjaa kuvattu avaruudesta käsin? SAR onnistui samaan aikaan kun silloin 2 vuotta sitten, kun oli tämä projekti, kun tehtiin NASAn ja SpaceXn kanssa se valokuvausjuttu, että siellä oli porukka kuvasi avaruudesta ja me kuvattiin maan päältä. Siitä on olemassa materiaalia, mutta sitä ei ole vapautettu vielä. Eli me ei olla päästy näkemään sitä jostain syystä. Muse SAR voitti oman sarjansa silloin. Ja SAR on kuvattuna sama SAR avaruudesta ja mä oon niinku kuolannut niitä ja tökkinyt Katie Hurling savia, että voitaisko me niinku saada jossain vaiheessa nähdä se matsku. Mut mä en tiedä, että onko siellä joku marssijärjestys nyt niinku SpaceX:ssä ja tuolla, että miten sitä materiaalia niinku voidaan näyttää tuolla. Ja täytyy ottaa se työn alla ja kysyä, jos sitä voisi nähdä. Se on aika hienoa. Se olisi ihan tosi makeeta. Voisi kuvitella, että siitä saattaa jokunen tieteellinen julkaisu olla tulossa, että tietysti jos siellä on prosessissa kesken julkaisun tekeminen, niin varmaan ei vielä sen takia olla julkaistu. Joo, ja sitten heillä on se, niin se julkaisujärjestys ja se tiedotusjärjestys, niin se on tosi hierarkkinen. Eli niin meidän täytyy vaan niin kiltisti olla otettu hattu käteen ja odotettu. Mutta se projekti onnistui silloin. Se on se Solar Max projekti. Solar Max, joo. Onko niitä tulossa muuten joskus lisää sitten? Ei tää. Se oli ilmeisesti aika rahakas. Vähän palo muutama eurorahaa ja dollaria. Varmaan kopekkojakin sinne päälle. Se taisi olla joku, jonka kysymys meinasi jäädä. Oliko se Markku, kun jäi muiden jalkoihin tuossa alussa? Siinä on siellä vähän kysymys, kun missä määrin nämä on siis ihan silmin havaittavissa. Kaikki ovat silmin havaittavissa. Ja miten ne sitten, kun on alkuperäistä, niin se on kuin niillä ne kuvauksia. Ei ole mitään. En osaa sanoa yhtään. Itse asiassa tuossa kun sä sanoit sen alkuperäiskansat, niin mä tiedän, että tuolla maalauksessa on kuvattu revontuli ja muinoin jo. Mut enempää mä en tiedä. Ja siis revontuli koronahan on ollut varmaan eniten kuvattu muoto niin kuin kaikissa jutuissa aina, koska onhan se, miettikää nyt, kun sä et tiedä mistään mitään ja yhtäkkiä sulla on pää yläpuolella semmonen massiivinen punavihreä kaveri niin kuin paanaa siellä, niin kyllä siinä voi vähän ehkä ajatella, että suututinko jumalat viime viikolla, kun söin se villisian potkan yksin siellä majan takana. Vai. Älkää välittäkö luennoissa keuliaisella täällä. Okei, oliko siinä? Jos jollain on vielä kysyttävää, mut saa hakea röökipaikat. Niskaperseottelu just tänne.
Onko kellään enempää kysymyksiä? No, mä oon miettinyt sitä, että onko punaiset revontulet yleensä niin kaikista ylimpinä, koska niin usein kun on tosi kovia näytelmiä, niin Etelä-Euroopassa esimerkiksi mitään muuta ei näy kuin punaista, samaan noissa eteläisen pallonpuolissa kuin asuttuja. Se johtuu siitä, että kun me puhuttiin tuosta jättimäinen punainen yläosa, Joo. niin se, että kun se on meillä niin kuin puolen taivaan näytelmä, kun sä ajattelet sitä, että se on niin kuin paljon etelämässä, kun sä oot katsomassa niitä revontulia, niin sähän et näe mitään muuta kuin se revontuli ovaalin tavallaan se punaisen yläosan sieltä, eli se vihreä jää silloin niin vaapallon kaarevuuden taakse sinne niin kuin alas. Eli jos, mitäs mä nyt selittäisin sen silleen nätisti? Joo, kyllä, aivan oikein. Eli jos tässä on punainen yläosa, tässä on Suomi, me kuvataan täällä ihan järjetön setti. Sitten täällä on loppuporukka, miettikää sitä kaarevuutta ja näitä, niin eihän ne näe kuin sen punaisen yläosan sieltä. Ja vähän niin kuin purkkaas näitä niiden horisontin takaa vain se punainen yläosa. Joo, ja loput jää näkymättä. Joo. Pieni kommentti niistä punaisista. Siis on olemassa siis tietysti toinen yleinen, että on yläosa punainen. Joo. On niitä alaosa punainen, yläosa vihreä ja sitten vihreä ja punainen sekaisin. Joo. Ja ne on kaikki muistaakseni pikkasen eri molekyylien tai atomien. Joo. Et kun ilmakehässä on vähän ne pitoisuudet vaihtelee. Muistaakseni, mä nyt muistan mikä se typpi vai mikä se tulee, se ihan korkea. Typpi on pinkki aina yleensä. Joo. Siis se on niinku ihan raisun pinkki, mutta se näkyy meillä tosi harvoin. Itse asiassa olisi pitänyt ottaa tähän mukaan, mutta täytyy sanoa, että mä unohdin sen. Joo. Mutta tosiaan siis ne jotka on ylhäällä, niin se just kun ne on niitä ylemmän ilmakehän, niin sieltä tulee tiettyjä emissioita, siksi se ylä voi olla tosi puolella. Sitten jos haluaa tuosta molekyylipuolesta niin kuin enemmän, niin sit voi kääntyä Emman puoleen, koska mä oon aina siinä kohtaa sellainen, että meppä kysymään viisaammaltas. Okay. Älä multa. Mä vaan kuvaan näitä. Syyskuun 2-3 näytelmässä oli näyttävä vihreä korona, niin silloin punaiset revontulet näytti olevan niin kahden vihreän kerroksen välissä. Joo. Ja siellä oli myöskin raktakaari siellä välissä punaisena. Se meni siellä niin kuin koko porukan seassa niin kuin välillä. Kuvasin revontuli koronaa ja mietin, että mikä ihme punainen nauha tuossa. Ei hitsi, se on rakta. Mulla tuli tästä just mieleen, mä muistan, että se oli viime vuoden keväällä, ehkä oltiin Lahdessa kuvaamassa. Niin oli just sellainen niin vuorotellen vihreätä punaista. Mä en ole vieläkään jaksanut selvittää, että mitä kaikki muotoja siinä on. Me pohdittiin sitten, että niin siis siinä on oltava jonkinlainen perspektiivin harha varmaan kanssa. Niin siis se varmaan aika monesti niin herättää tässä sitä ihmetystä, että mistä päin me katsotaan, niin ne saattaa olla niin eri korkeuksilla ja keskenään eri kaarissa. Joo, ja sitten se punainen yläosa ja se punainen alaosa. Punainen alaosa on yleensä sykkivä revontuli. Eli siinä on se pinkki alaosa, niin silloin se mielletään, se on yleisesti vaan sanotaan, että revontulilla oli punainen alaosa. Tälleen mä sen olen niin ajatellut, että joskus harvoin voi näkyä, mutta yleensä se on aina sitä pinkkiä. Tää ei ollut siis tosiaan pinkkiä täysin, se oli ihan punettoman punaista. Joo. Se oli tosi hämmentävä näköinen. Nehän osaa olla vähän hämmentävän näköisiä välillä. Saanko mä vielä yhden kommentin? Tämä nyt on vähän sellainen semanttinen kysymys, että tästä kiistellään tutkijoiden parissa. Vois sitten lopettaa. Kun periaatteessa me kielikäytöt puhutaan, jotkut tutkijat sitä mieltä, että tietyt näistä ilmiöistä, mitä se esitti, niin ne ei ole oikeastaan varsinaisia revontulia, mutta ne on geomagneettisia ilmiöitä. Mä luulen, että mitä me ollaan puhuttu Emman ja muunkin kanssa, niin meidän harrastajien järkevää puhua, että ne on kaikki revontulia. Joo. Koska muuten se menee hirveän sekavaksi. Mä oon se itse huomannut, että kun on korjannut sitä, niin sitten, no enpä teekkä tästä vavis niin kuin tuon taivaanvahtiin, kun tää ei olekaan revontuli. Ei, kun sitten on pakko vaan sillä, että okei, ne kuuluu kaikki. Tää koko porukka kuuluu tähän niin kuin kategoriaan. Että antakaa mennä nyt ne havainnot vaan sinne ja mitä erikoisempaa, niin sen parempaa aina. Koska tosiaan tyyneen aikaan me haettiin Facebookin kautta tietoa ja mä voin sanoa, että se oli aivan yhtä tuskaa. Ja kun meillä ei ollut tuollaista, mutta kun taivaanvahti Suomessa ja Aurorasaurus on Kanadassa mun kylässä. Ei noita ole paikkoja.
Kiitos Pike.